Kamu vetää temppuja skuutilla. Ei ole ilmeisesti valmis. No niin, lähti liikkeelle. Jep. Perusjuttuja. On muitakin vähän vilisee tuolla kauempana. Vedä nyt vähän hienompaakin. Niin esimerkiksi mitä? Teili. En vedä teille, en mä saa. No, vedä normaali. 220. No vedä semmonen sitten. En ihan mennä. Kuka haluu nähdä meidän auton tuossa? Volkswagen Vento ja mä en saa näyttää rekisteriä. Voi hitto, jos se näkyy. Ei näy. Niillä tuli tohon eteen. Ei koki kuli. No niin, nyt lähdetään takaisin temppujen pariin. Rekistereitä ei saa näyttää. Hei Niila, pitäisikö lähteä vähän kauemmas, kun ei saa näyttää rekistereitä. Kuvaillaan tätä hienoa luontomaisemaa. Hän on tuossa. Bang. Joo.